Anteeksi rouva. Anteeksi, että mä oon myöhässä, mutta mä tulin kukkakaupan kautta. Katos nyt tätäkin kaunotarta. Ei muuta kuin lapsien teko. Etteis yhtään häveä. Huonon oman tunnonko takia sä haluat halata mua. Hypätä sillalta alas. Ei kiitos. Heitti mut pihalle, kun saavat kuulla, että mä olin lyönyt Tanjaa ja Julia. Hieno homma. Kehitysvammasta. Persuksin. Minuutissa upea suoritus. Onneksi olkoon. Sä oot showmies. Siis mulla ei oo aikomustakaan hyppiä enää. Paraskin puhumaan. Pakkaa tavaras heti! Hei, tää on mun tilanne nyt niin vakavaa. Homo. Kiitos kun muistutit mua näistä aarteista. Harrastan pari kertaa viikossa suppilosta. 30 euroa. Ajattelet sä tosiaan noin? Joo. Haluut sä turpaas? 5 eurolla. Onhan se todella järkyttävä ajatus. Kauhistuttava ajatus. Turpaa tuli niin, että tukka lähti. Ja ihan syyttä suhta. Hampaat. No niinpä niin. Ukin röllityttö. Rahantuloa ei voi estää! Nyt mennään mainoskatkolle ja sen jälkeen saunotaan. Joo. Halvemmaksi tuli heittää hirviöitä. Ja vielä pesäpallo mailalla. Ossille! Et voi olla tosissas. No eikö se ole ihan hyvä juttu? Mutta älä sä kuitenkaan rupee noihin hommiin. Ai jaa. Mä arvasin sen. Lihava. Ismo. Eihän sitä kukaan tuolta takahuoneesta huomais. Saisit sinäkin osas. Höpö. Hei! Pullo persuksin.